Kippo. Mä suoriudun. Mä vaan venyttelen tänne. Yritän nähdä, onko tää kukaan kommentoinut mitään. Ei aate on tullut onneksi pahalta. Hyvä. Mun kokka palasi öljyn kanssa. Noted. Jospa tuo polvi kestäis vedellä sitä maasta. Oho. Joo, tänään vasta bulgarialaisia. Joo, mulla ei oo vieläkään nyt bulgarialaisia ohjelmassa, koska hullujen hommaa. Flex biceps. Still not gonna happen. I was kind of already flexing. Well, most of my what is this called? Shoulders. Yeah. Ten out of 10 English skills. I don't even know what I'm saying. Ai niin, mä voin vaan nostaa nää suoraan tohon. Klarkaa mä en syönyt tänään vielä mitään. Kyllä nyt natsaa, kattokaa. Jep. Kattokaa sitä. Masterpiece. Tää on mukbang, mitä on joo. Ei tuu sotkua. Ai että hito hyvä. Tää tuntuu ihan palkinnolta. Mä en tainnut miten lääkä mulla. Hello, hello. Moi moi. Nyt sun pitää mennä tekemään jotain ruokaa. Mitä syöt? Kananmunaleipää. Ei voi pitää odotella, että ennen treeniä syös, niin ei tuu nälkänä joo. Nyt tulee jano. Mitä nämä kysymykset on, bro? Kisu tuli morottaa. Se on varmaan näin. Ja aina kun mä alan puhua lattialle, isolle on. Joo, ei ihan pelkästään hallusinaatioita sentään. Kisu on taas tossa. Tää ei lopu.
On Suomesta, joo. Sitä on niin hyvä, kun tää kananmuna, kun toi juusto on vähän sulanut tähän, kun tässä oli tää lämmin kananmuna.